On se niin väärin. Minusta ei tule koskaan kuningasta. Ja sinun elämäsi päättyy tähän. Adieu. Eikö äitisi ole kieltänyt leikkimästä ruuan kanssa? Mitä nyt taas? Tulin ilmoittamaan, että kuningas Mufasa on tulossa, joten paras keksiä selitys poissaolollesi. Oi, katso nyt sen, sun menetin ruokani ja haluun. Kadotat enemmän kuin kuningas saa sinut. Hän on vihainen kuin ampiainen aamutoimaan. Vapisen kauhusta. No, Scar, teipäs innostuta. Ankura! Scar! Mm-hmm. Irti. Koordinoitu ajoitus, herra kuningas. Kas, eikö se ole isoveljeni, joka saapuu ylhäisyydestään rahvaan sekaan? Sarabia, minä emme nähneet sinua Simban juhlissa. Oliko se tänään? Oo, tämä riipii sydäntä. Varmaan lipsasi mielessä. Niin, no, vaikka mielesi lipsuukin, kuninkaan veljenä sinun piti olla ensimmäisenä. Minä olin ensimmäisenä, kunnes se karvapallo syntyi. Se karvapallo on minun poikani ja tuleva kuninkaasi. Oi, kohentelen käytöstäni. Minulle et käännä selkääsi. Oi ei, Mufasa. Ehkä sinun ei pitäisi kääntää selkäsi minulle. Oliko se haaste? Rauha, rauha. En unissanikaan haastaisi sinua. Sääli. Mikset? Sain leijonan osan, kun aivoja jaettiin. Mutta pelkkä brutaali voima. Taisinpa unohtaa mennä siihen jonoon. Mustalammas joka perheessä, sir. Kaksi omassani. Ja he aina onnistuvat pilaamaan yhteiset tilaisuudet. Mitä minä tein hänelle? Hänestä tulisi hyvä ovimatto. Zazu! Ja ajattele, kun hän tulee likaiseksi, voit aina piiskata hänet.